Olette ihan jo kauniita ihmisiä ja paljon tullut tärkeitäkin ihmisiä paikalle, niin se on jotenkin lämmittää kyllä mieltä. Ihanaa. Se kun teidän kattoon ei näe ketään muuta kuin vaan valot ja usvan ja epämääräiset löylyt. Ja kokeillaan kaikkea semmoista, mitä me ollaan keikolle leppo. Tai me ollaan nähnyt kokeillut. Lokeroiden hyökkäys.